Hola que pasa. Eli nyt on vähän behind the scenes matskuu, on yksittäiskuvien aika. Ja Marle, ensimmäisen videon tähtitär. Ja täällä on hieman systeemit kesken. Mikä fiilis? Tosi hyvä fiilis. Sitten jatketaan tänne. Ei, en mä sen takia sun kutsu. Paparazziste. Paikka löytyy. Hyvä, mä ajattelin, mikä on tämä huoneen fiilis? hyvä. Aivan loistava, sekopaineen, kiireinen ja niin rauhallinen. Kyllä. Jatketaan esitystämme eteenpäin. Täältä löydämme behind the scenes ja taas Marle. Ai siellä on jo yksi hemppa valmiina. Hempatar, etten sanoisi. Joo. Zoomata onks vähän? Ehti ota. Nikkaas vähän silmää meidän ihanalle yleisölle. Alright. Kyllä lähtee. Täällä on meidän. Oh my god. Okei. Mikäs on niinku päivän fiilis? Joo, okei. Hola. Tervetuloa. No niin, Julianna. Mikäs Moi. fiilis? Moi. Mikäs tässä mua vähän jännittää? Mitä tulee? Ai niin, kun tekijällä oli referenssinä hieman erilainen merenneito kuin Juliannalla. Niin. Joo, ei Niin. mitään. Katsotaan nyt mikä välimuoto täältä saadaan aikaiseksi. Joo. Joku pelottava, mutta söpö. Pelottavaa ja söpö kuulostaa aika hyvältä. Sulla on aika paljon kaikkea kamaa siellä. Mä oon valmistautunut liimaamaan eri kepperillä paljattei mun naamaa. Musta se on ihan Eri kepperille. Kyllä. Se on todella. Onks huomenna töitä tai jotain? Joo, on, mutta ei se mitään. Okei. No mitäs muita hahmoja täältä löytyy? Lähdetään tästä liikkeelle. Kasari Rock. Kasari Rocks. Se on aina ja ikuisesti. Mä oon joku henkisesti valveutunut brittiläisen heavy metallin edustaja. Alrighty. Kyllä lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja entäs tää Kaunotar? Kaiken A ja O on nää kynnet. Otetaan lähäriin. Siinä on kyllä vihreätä. PVC-vyörä Espoosta, hei, mulla on tämmöset kivat läpylökyät täällä, kuule. PVC-pöydä. Ja tässä on typykkä, joka ei kauheasti esittelyä kaipaa. Korkeintaan muistakaa ottaa aurinkolasit, kun on niin kauneus on niin häikäisevää, että niin kuin täälläkin on meidän. Mun rooli ei millään kuulu punastuminen, mutta se on aivan enemmän meikkiä. Ei sitä näe. Punastele ihan rauhassa. Mitäs PVC-pöydä? Mikä fiilis? Siis nyt kato, kun koko päivän on juossut. On hyvä, kun saa vaan istua ja nauttia. Right on. Mutta missäs meidän kuvaaja on? Kaikki muut on käynyt meikissä, mä nyt niitä Niin, nyt se on enää. No onneksi täällä on näin pimeä, niin ei mene kameran linssi rikki. Mun on pakko mennä juomaan jotain kurkkulähteitä. Heippa. Heippa. Nähdään. Oh, babu. Meidän kuori on täynnä babu. Täällä on meidän brokkoli. Brokkoli on nyt tuolla. Tässä saatte sitten kohta passiaiset. Ei vaan sit kun Okei. kaikki on ohi, niin sit syödään pienet brokkolit. Kiitos Nam. On käydään valmistettu. Tätä nyt ne hampaat näkyy. Just hyvä. Karkuun! Jansun vuoro, Espoo Rocks!
nyt kuuluu joka paikassa.